Joo, tää pitää koko ajan varoa tätä yksin chiplainia tuossa. Niin, silleen se on ok pelaa, se pelaa aistumme challengeja. Soundstrider. They don't really care about us. Tapo yhä. Don't really care about us. Niin se niinku laskee sille jännästi ne ammukset silleen kun mie... They don't really care about us. Joo, matskua. Joo, mä sais. They don't really care about us. Mä täällä on vielä testi. Joo. Ihan kivasti taas alkoi. Eikö se on semi iso. Oi oi. Joo. Niin. Koska on tuo Ice Kingin sieltä ihan vörtti, koska ne viitat on hienot. Ja että se hakkuu. Tai no se on muuten vähän niinkö vörtti. Koska se ei näe paljon vaivaa. Tai 202. Onko sulla muuten minä tämmössä? Joo, tää pallo sulla. Joo, täällä on sulle minä kolme. I'm coming. Oh my god, someone is shooting. Täällä on RPG. Joo, täällä on tyyppi.
Ei puhuta tästä. Joo, mulla on 10 pantogeni. Onks sulla muuten sun rokeet tuohon? Mä en nähnyt. Sille, me tehdään sun yksi damage, niin katsotaan nyt. Liisetty on kyllä mun lempipaikka. No joo. Jos nimettömistä paikoista pitäisi sanoa, niin... ehkä tuo... chestipaikka. Miksi tää nyt sanotaan Jerusalem? Tosta on tämäkin hyvä paikka, tää... vitsin kontti. No joo. Kaikki on periaatteessa hyviä. Joo, katsotaan tuon riftistä seukkualueeseen, tai missä sen onkaan se alue. Joo. They don't really care about us. Joku tulee chiplaa, niin ammutaan se. No mitä? Sun, jos et ois kerennyt. Käydäänkö kahtoon nuo talot tuolla tai missä? Oo joo. Joo, miten sulla ländi? Joo, mä menen vaikka tuon vasempaan. Joo. Tää tulee... Toisen tiimeetti tulee. Vedi sitä kerran päähän. Ui että mitä mä teen. Joo, sain. Juu. Ai tolla kyllä, et mä tapun. Juu.
mä hakkaan tätä puuta? Käyn täällä kentällä. The block by chartboard. I don't really care about this. They don't really care about us. Täällä on kousi. Paljon sulla on tappoja, jos sullakin on 5. They don't really care about us. Sain koko ajan se Michael Jacksonin biisi päässä. Sä spidit. Sitten sä rikot sen. Noniin. Liverpool next. Joo. Tön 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 tön. Dun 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 dun. They don't really care about... Mikä vitsin kireepa on? Raakone. No ei silleen tästä et tuu. Niin on puu RPG:llä sille. Full squad 4 turrettia tässä. Kahtoiko se elku video se? Mä valisin silleen, että ottaakohan tää stormidamake. Oi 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 oi! Tyydytty. Asiaa. Katoinko sä enää niitä Disney XD tota kanavia tai niitä? No. Joo, mulla on melkein taas. Mä en tiiä, ei mulla ois näyttänyt mitään.
Ai ette ku tosta ottaa fall damage. Ja mä ois kuulunut mitään ääntä. Hittosin kerran tota. Weetos, baby. Kannataan nupuukoita. Nupukka on sellanen söpösana. Ja otetaan vaan alue tästä. Lakaako se kone silleen? Okei, ei se voi. Suunnilleen. Se nää on. Kato, onko se tossa puukossa? Helppo. Paljon meillä oli? 13. Ei. No ihan hyvä. No vitsi, mä en tajua ikinä kahta. Mikä oli sun akkurasi?